No niin, eli mulla on aika paljon kaiken näköistä uutta kosmetiikkaa, jota mun pitäisi testata, niin mä ajattelin, että mä suoraan niin kun sit testaan niitä tälleen videon muodossa, tämmönen first impressions, tai tämmönen että full face of new makeup. Niin otetaan nyt tukka pois tieltä. Mulla on aika paljon uutuuksia, mutta pääasiassa mulla on Estelle et Tildiltä, sitten mulla on Maybellinin toi Gigi Hadid collection, niin siitä tuotteita. Sitten mulla on L'Orealilta ja Nyxiltä ja mistäs muualla mulla oli. Sitten mulla oli pari Avonin juttua ja pari Vivala Divaa. Siinä on nyt aika lailla, mitä kaikkea mulla nyt matin tähän esiin. Mulla on, ruvetaan kaivaa täältä niin kuin vanhoja juttuja, mutta katsotaan. Toivottavasti saataisiin koko naama tehtyä uusilla tuotteilla. Mä koitin vähän laittaa näitä tälleen kasseittain järjestykseen, että missä on sitten aina minkäkin kategorian. Niinku silmät ja näin. Niin katsotaan pohjustukseen. Mulla on täällä muutamaakin eri juttua. Nyxin Primer Spray. Itse asiassa tätä mä voisin käyttää joka tapauksessa, koska mulla ei ole mitään, mikä olisi samanlainen kuin tää. Eli tässä lukee vaan... Ei ole käyttöohjeita. First Base Primer Spray is a lightweight mist that creates a smooth canvas for impeccable makeup application. Selvä. Pitäköhän tää jotenkin hinkata? Vai kuuluuko se ole näin? No, katsotaan. Eli siinä oli ensimmäinen tuote. Ja sit pohjustukseen, niin mulla on L'Orealin Infallible Primereita. Niin tässä on mattapinnan jättävä, sitten tässä on Pore Refining, ja sitten on Anti-Redness. Mulla ei ihan hirveästi naama koskaan punota, niin mä en nyt testaa tätä. Ja mä en sit tykkää mattapinnasta pahemmin, joten mä en nyt testaa sitä käytä, mä käytän tätä Pore Refining. Mut pystyis mä yhdistää se jotenkin. No sit mulla on tää Maybelline Gigi Hadid Tinted Primer. Voisi testaa sitä ja sit tota, eli laitetaan nyt useampaa eri primeria kasvoille. Ja mä aloitan tällä Gigi Hadidin primerilla. Eli tää sävy on medium deep. Ja mä kysyin tästä sävystä Maybelliniltä, että onks heillä vaaleampaa, koska tää näyttää tosi tummalta. Mut ne sanoo, että tää on vaan yhtä sävyä. Ja että tää niin kun mukautuu sit omaan ihon sävyyn. Mut kuten näkyy, niin tää oikeesti näyttää tosi tummalta. Mut katsotaan kui käy. Siis apua. Vähän kuin jotain Nutellaa. Selvä. Tietysti mä otan ihan Donald Trumpilta. Tää ei nyt ollut hyvä idea. Miten tää voi muka mennä vaalea ihan sille? Ehkä tää menis kesällä. Hei, mä oon ihan Donald Trumpin näkönen. Ei oo todellista. Yhdysvaltojen presidentti Donald Trump tässä. Heipä hei. Tota, mulla on tässä Kosteen Beauty Blender. Mä koitan tällä tätä vähän häivyttää. Ainakin noin hiusrajat. Joo, jos se olisi ruskettunut, niin tää varmaan näyttäisi tosi kivalta. Mut nyt tosiaan mulla ei ole edes itse ruskettavaa. Et mä oon ihan kalpee. Gigi shares her secret for a flawless looking fresh face. Gigi's top tip. Apply this lightweight tinted primer to the low points of your face before foundation for a contoured look. Eli tää olisi pitänyt laittaa siis vaan niin kuin varjostusalueelle. Already then! Hei, sit nyt kokeillaan nyt useampaa pohjustusta. Sitten tässä on Nyxin Born to Glow. Mä en ole ikin testannut tätä. Niin kuin, mä oon itsekin tosi yllättynyt siitä. Mutta mä laitan tätä pikkasen niin kuin noihin highlighter-kohtiin. Ihanan näköistä. Mitäs mulle kuuluu? Mitäs mä voisin teille kertoa? No, vuosi on alkanut ihan hyvin. Nyt tosiaan helmikuu, tai siis tammikuu meni ja tuli ja meni. Siitä on selitty. Ne, jotka ei tiedä, niin mulla tosiaan mä siirryin vuodenvaihteessa Elleltä pois, eli Allerilta pois. Niin sit mä siirryin Nuuville, eli mulla on blogi nyt siellä. Mut siinä tuli sit semmosia muutoksia kanssa samalla, että mä oon niinku paljon itsenäisempi, että mä päätän itse kaikista yhteistöistä. Tai niinku on oma aikaisemminkin päättänyt niistä itse, mut nyt mä saan niinku tehdä vapaammin eri brändien kanssa.
Niin. Seuraavaksi mä otan tätä L'Orealin Infallible Pore Refining Primer. Mut joo, semmonen muutos tuli mulla. Sitten eka viikko, tammikuun eka viikko mun meni ihan super hyvin. Pysyin tosi hyvin kaikissa aikatauluissa ja olin tosi niin kun, täynnä energiaa ja innoissani uudesta. Sitten nämä tuli kipeäksi, mä tulin kipeäksi. Ja oh! Siis musta tuntuu, että mulla meni niin kun, siihen kaikki energia ja mulla kesti tosi kauan, että mä pääsin takas niin kun, rytmiin. Ja sit mulla oli nyt tässä, no mä olin mökillä yhden viikonlopun, sit mä olin köpiksessä L'Orealin kanssa ja sitten se on ollut kaiken näköisiä tilaisuuksiakin. Niin tuntuu, että niin kun, mä oikeesti mietin joka päivä, että mihin mun kaikki aika menee. Et mä en, musta tuntuu, että mä en ole tarpeeksi tuottelias. Niin nyt mä otan, mulla on pakko istua alas ja kuvata. Ja sit mä menen tästä, kohta mä vien Nanan tanssiin. Ja sit mä odotan sitä siinä tanssissa, tai siis siellä tanssipaikalla, kun se on se tanssitunti. Niin mä koitan editoida tämän sit saman tien siinä, että mä saan sitten mahdollisimman pian ulos. Meikkivoiteita, mä en usko, että mulla oli kauhean montaa. Mä löysin tämmösen Viva La Divan. Katsotaan, onko mun muita, mitä mä en oo testannut. Mä oon joskus siis testannut tätä Max Factoria. Tai oon käyttänytkin siis mun mielestä tämmösen kokonaisen pullollisen. Mut nyt mä en yhtään muista, millainen se on. No, kokeillaan nyt tätä. Jos tää on oikein sävyinen, niin tää on... Tämä on Viva La Divan Foundation with Argan. Prevents spots, moisturizing flawless finish, medium coverage for all skin types. Ja tää sävy on Warm Sand. Mä nyt testaan, että onks tää mulle hyvä sävy. Jos se ei oo, niin mä edun ehkä sitten ottaa tätä Max Factoria. Se on kyllä pikkasen liian, siis se niinku tää kaulassa menee ok, mut kun mä haluaisin nyt vähän vaaleamman, että tää niinku nyt sitten häivyttyis. Katsotaan nyt tuota Max Factoria sitten, että millainen se on. Tää on kyllä selkeästi vaaleampi. Olen pahoillani, mutta nyt sävy vie voiton. Mä tiedän, että mä oon joskus käytänyt sitä Max Factoria, mut mä en yhtään muista millainen se on. Niin nyt mennään sillä. Niin sellaista siis ollut. Ja siis mulla on alkanut tulla vähän semmoinen ongelma, että mä rakastan videoiden tekemistä, mä rakastan video, tai niinku kuvien ottamista ja näin, mut sitten jos mä en saa editoitua videoa niinku heti, kun mä oon sen kuvannut, niin sit kun mä rupean sitä editoimaan, niin musta tuntuu, että siinä vaiheessa kun mä editoin sitä, mä oon silleen, tää on niin vanha video ja en mä halua enää julkaista tätä ja sit mä enää vaan julkaise. Ja editoiminen on välillä tosi tylsää. Varsinkin kun mä en osaa oikein tehdä mitään semmosia erikoisjuttuja, niin sit se on mulla vaan sitä silleen leikkaa, fade in, fade out, jotain kämäsiä transitioneita laitan sinne väliin. Mut jos mä niin kun osaisin kaikki kuulee juttuja tehdä, niin sit se olisi paljon mielenkiintoisempaa, mut kun siis musta tuntuu, että se on vaan silleen naps. Ja sit kun sitä matskua on kuitenkin yleensä sille toista tuntia, niin se on välillä tosi puuduttavaa katsoa. Niin se on siis mun asia, jossa mun täytyy kyllä parantua. Tää on kyllä hei kiva meikki voida. Tosi tämmönen perushyvä. Tälle tulee peukku. Sen takia se varmaan onkin mulla tuolla tallessa. Sitten mä olin tosiaan siellä L'Orealin kaa köpiksessä, kun L'Oreal nyt lanseeras, kun niillä on ollut se kolorista sarja, eli niitä hiusten värejä, tavallaan toteutettu yhteistyössä influenssereiden kanssa, niin nyt ne teki sit kokonaan hiusten muotoilusarjan, joka on myöskin toteutettu yhteistyössä influenssereiden kanssa, niin sen nimi oli nyt sitten Stylista. Niin me käytiin tutustumassa siihen siellä köpiksessä ja siellä oli sitten Ruotsista ja Norjasta ja jotenkin Tanskasta, niin blokkaajia paikalla. No aina tosi kivoja, noi kaikki niin kuin L'Orealin reissut köpiksessä tai ylipäänsä ulkomailla, kun niissä on sitten, pääsee aina juttelemaan ja verkostoitumaan noitten muiden pohjoismaalaisten blokkaajien ja tubettajien kanssa. Se on tosi kiva. No on tosi inspiroivia reissuja ja mä innostuin tosi paljon niistä stylista tuotteista. Että mun on tosi iso into nyt tehdä hiusvideoita. Mut nyt mä en olisi ehtinyt tekemään, kun mun täytyy lähteä tonne
hakea sitä nanspua, niin mä päätin sitten kuvata vaan tän First Impressions ja vähän rupatella teille. No niin, nyt kun mä sitten testin noista Vivalla Divan meikkivoidetta, niin testataan taas niitten peiteainetta. Concealer with Argan, full coverage, prevents spots and moisturizing. Toivottavasti tää kuitenkin asettuu, koska mä ajattelin käytän tätä silmien alla ja jos se on kauhean kosteuttava, niin sit se varmaan jää kaikkiin noihin juonteisiin kiinni, mutta katsotaan. Hei, mutta kuinka moni on niin innoissaan siitä, että uusi vuosi on täällä. Tai siis mä oon jotenkin koko ajan silleen, nyt on uusi vuosi, vaikka se on nyt jo ollut kuukauden, mutta mulla oli siis niin kuin itselläni tosi rankka 2017 ja mä oon niin iloinen, että it's behind me. Oli siis henkisesti hyvin raskas. Mä kärsin aika pahasta ahdistuksesta sekä niin kun, sitten masennus puhkesi siihen päälle. Ja mä en ole näistä silleen puhunut, mutta mä ajattelin, että ei mun sitä tarvi mitenkään peitellä tai hävetä ja näin. Ja nyt mulla menee paljon paremmin, niin ihan kiva, kun pystyy puhumaan sit siitä. No tää peite aina kyllä nyt tuntui vähän kuivalta. Tai mä tiedän, musta tuntuu, että se jymähti tosi äkkiä. Mut peittää kyllä hyvin. Toi sävy oli kiva, hyvä. Ja mä oon kyllä niinku sitä mieltä, että some osittain, siis mulla on kauhean semmonen viharakkaussuhde someen, koska tottakai mä rakastan somea ja se on mun työ, mut sit samaan aikaan niinku mä tiedostan sen, että se luo ihan hirveet paineet. Ja mä voin kuvitella, että kun mä kuitenkin teen töitä somen kanssa, niin mä tiedostan tosi hyvin sen, että some on niinku vaan siis tämmönen kulissi. Että siis se, mitä ihmiset laittaa someen, niin se ei ole niin kuin se koko totuus, vaan ihmiset itse päättää, mitä ne sinne jakaa ja muuta. Ja et just se, että jos mä näen jonkun ihanan vaikka bikinikuvan jostain tyypistä, niin mä tiedän, että sitä kuvaa, niin siinä on kaikki filterit ja sitä on vähän muokattu ja on ne tietyt asennot ja kaikki, mikä niin kuin saa kropan näyttää hyvältä. Sama sitten, jos jollakin on tosi kaunis koti ja kaikkea, niin mä tiedän, että se on aseteltu ja näin, ja ettei kukaan oikeasti elä sillä semmoisessa kliinisen puhtaassa kodissa. Että se on sitä kuvaa varten laitettu. Mutta niin, että mä tiedostan sen, että ne ei ole niin kun, se ei ole se koko totuus. Niin se ei sille ole, mä en ikinä kato muisten kuvia sille, oi vitsi kun mä olisin tommonen. Vaan mulla tulee semmonen, että ei vitsi kun mäkin jaksaisin nähdä noin paljon vaivaa kuvien takia. Ja sit sitä tulee jotenkin semmonen kauhean niinku, toi on tosi ankara itelleen koko ajan. Ja sit tuntuu, että on tosi saamaton ite. Ja sit musta tuntuu, että niinku ahdistuneisuus ja tämmönen on tosi yleistä sosiaalisen median niinku kanssa tekevien keskuudessa. Et musta tuntuu, että sit tosi moni ulkomaalainen tubettaja puhuu ja on kuullut sit Suomessakin nyt monen puhuvan. Ja musta tuntuu, että se on oikeesti se some. Mut mä onneksi oppin aika hyvin silleen, pääset siitä somesta nyt silleen, että mä en niinku oo siellä koko ajan, mutta silloin kun mä teen töitä. Niin mä huomannut, että se helpottaa tosi paljon. No niin, sit mulla on tässä Estelle et Thildiltä, niin mulla on Biomineral Healthy Glow Sun Powder sävyssä Medium Matte. Ja sitten mulla on Biomineral Fresh Glow Satin Blush sävyssä Sweet Coral. Mulla on kyllä tosi full coverage olo. Ei mulla ole yleensä arkisin tämmöstä. Mut joo, lähdetään tuomaan täällä aurinkopuutarilla pikkasen väriä kasvoille. Musta on kiva, niinku mä oon tosi innoissani näistä Estelle et Thildin tuotteista, koska nää on luonnonkosmetiikkaa. No niin, näillä on tää EcoCert ja Cosmos Organic sertifikaatti. Eli nää on siis ihan oikeesti luonnon kosmetiikkaa. Niin kiva nähdä, miten nää toimii, koska mä tykkään muuten Estelle Thildin tuotteista tosi paljon, niiden ihohoito ja vartalo. Ihan kiva sävy. Ei oo mitenkään super tumma. Tietenkin mulla on nyt se tumma juttu tuolla alla, se Gigi Hadidin juttu. Mutta so far so good.
Häivyttyy tosi kivasti, eikä tää hirveästi pöllyä myöskään. Mut joo, sit silloin niinku kesällä ja näin, niin mä olin jotenkin siis koko viime vuoden, mä olin jotenkin tosi en niinku oma itteni ja näin, mut sitten mä hain apua. Ja sit kun alkoi niinku asiat silleen loksahtelee paikalleen, niin musta tuntui, että mä olin ihan sikaväsynyt koko ajan, koska mä huomasin, että mulla oli niinku asioita just mun mielellä koko ajan, joita mä käsittelin. Ja mä kasvoin ihan hirveästi viime vuonna. Siis se, mä tein niinku niin paljon siis semmoista henkistä duunia. Tai siis töitä niin kuin mun mielen kanssa. Ja se on oikeasti tosi uuvuttavaa. Että jos kukaan on ihan koskaan käynyt semmoista läpi, niin se on aika rankkaa. Mut joo, viime vuonna mulla meni ensin silleen, että mä en oikeasti kestänyt olla yksin ollenkaan. Sitten mä näin tosi paljon kavereita, kävin aika paljon ulkona. Ja sit jossain vaiheessa mulla tuli semmonen, että kun mä tajusin, että hei, ihan oikeasti, että mä en voi vaan paeta mun ongelmia. Että mun on pakko niin kuin nyt olla yksin ja niin kuin keskittyy itteeni. No sit se menikin ihan päälailleen, että nyt mua on tosi vaikea saada minnekään ulos, koska mä oon oppinut nauttia omasta seurastani ja siitä rauhasta ja hiljaisuudesta. Ja mä oon tosi huono pitää yhteyttä yhtään kehenkään. Mä huomaan, että mun ystävyyssuhteet kärsii siitä. Mutta mä en vaan jotenkin... Sit mulla koko ajan tuntuu, että työjutut ja kaikki on koko ajan mielessä. Ja sitten silloin, kun ne ei ole mielessä, niin mä keskityn niin paljon niin kuin nanaa ja mun perheeseen. Siis mä nautin tosi paljon perheen kanssa ajan viettämisestä, etenkin mun siskon kanssa, siskon perheen kanssa, koska me ollaan niin kuin mun isosiskon kanssa lähennytty tosi paljon sen jälkeen, kun meistä molemmista tuli vanhempia. Ja sit mun siskolla on tosiaan 3-vuotias tyttö, niin se on myös jotenkin tosi sellaista kivaa mennä sinne viettää aikaa niiden kanssa, koska sitten nanallakin on seuraa. Niin mä oon niinku aina vaan siellä ja siellä ja siellä. Ja me olisit vitsaillaan siitä, että mä voisin muuttaakin sinne jo. Sitten mä voisin laittaa silmiin tässä vaiheessa pohjustuksen. Ja tää on Lumenen Nordic Chic Eyeshadow Primer. Oho! Tämähän on paksua tököttiä. Mut siinä on vähän mun viime vuoden kuulumisia, tämän vuoden kuulumisia. Ja joo. Mä odotan tosi innolla, mitä 2018 tuottaa. Mukanaan. Mä oon asettanut mulle tietynlaisia niin kun, uuden vuoden lupauksia tai tavoitteita. Ja tavoite olisi tietenkin se, että on onnellinen ja niin kun, teen edelleen töitä itteni eteen. Ja sitten toinen tavoite mulla on semmonen niin kun, säästötavoite. No! Mun piti testaa tätä, siis mä oon ikuisuuden aina halunnut testata Nyxin HD Finishing Powderia tällaisessa niin kuin pressed muodossa. Ja mä just tiputin sen lattialle ja kaikki tippu siitä. Tää näyttää ihan jotain kokaiinilta mun sormissa. Mut joo, mä sain sen tähän takaisin jotenkin. Eli mulla on siis semmonen säästösuunnitelma. Just tälleen kun tekee töitä somessa ja tubessa ja näin, niin jokainen kuukausi on vähän erilainen, koska ei ole silleen mitään varmaa kuukausituloa. Sitten on välillä just silleen, että kun on vähän tiukempi kuukausi, niin sit oikeasti on aika tiukilla. Mulla on siis semmoinen tavoite, että mä saisin kerättyä itselleni semmoista pesämunaa niin kuin säästöä, koska mä en ole siis osannut koskaan säästää. Mulla on silleen, että mitä kaikki mikä tulee, niin kaikki myöskin menee. Mut olisi ihanaa, että pystyy just lähteä lomalle aina välillä silleen, niin kun, ja tietää, että sun talous ei kaadu siihen ja että sulla oikeasti siihen paraa. Ja sit myöskin ihan niin se, että jos tulee jotain äkillisiä menoja tai jotain, että sulla menee vaikka pesukone rikki ja sun täytyy ostaa uusta, jotain tämmöstä, niin oishan se ihan superkiva, että sulla olisi oikeasti säästöt, josta niin kun sit hankkii niitä juttuja. Niin se on mulle semmonen tavoite, että mä saisin säästettyä itselleni semmosen pesämunan. Ja mä oon siis asettanut niinkin semmoisen saavutettavan tavoitteen, kun et vuoden loppuun mennessä mulla olisi siis tonni säästössä. Se kuulostaa ihan superhelpolta, koska se ei oikeasti ole paljon per kuukausi, mutta ihmiselle, joka ei ole koskaan osannut säästää, niin se tuntuu tosi isolta. Mutta se on mun tavoite. Nyt sitten mä laitan Lumenen Invisible Illumination Kaunis Nordic Glow Palette. Ja mä näin siis tän Jeffree Starin videolla, kun se testasi sitä Suomi-kosmetiikkaa, niin mä näin tän ja sit mä laitoin heti Lumenen PR-toimistolle viestiä, että hei, mä haluaisin testata tätä. Ja mä voisin ottaa tästä ihan tota Pink Blossom ja Rosy Dawn sävyjä yhdessä.
tää kaipaisi pesua, mutta kai se nyt vielä menee. Tää on siis Ecotoolsin Seamless Stippling Brush. Niin mä otan tällä ihan suoraan. Nää on siis voidemaisia sävyjä justiinsa. Jeffrey ei tykännyt tästä, mutta mä näin saman tien, että mä varmaan tykkään, koska niin lumene on tämmönen aika heleä ja tämmönen luonnollinen. Ja Jeffrey varmaan odotti jotain super super pigmenttistä palettia, mutta niin kun mä en sanoisi, että paletti on huono siksi. Jos ei se, tai niin kun mä olin vaan, että toi on mulle. Joo, tää on ihana. Tää antaa tämmösen heleen punan kasvoille. Mä en tiedä, se ei taida näkyä siinä kameralla ihan hirveesti, mutta mä en halua laittaa tätä myöskään silleen liikaa, että se vaan näkyisi siinä kameraa, koska mun pitää oikeesti lähteä uloskin tämän meikin kanssa. Mut musta olisi kiva kuulla, millaisia uuden vuoden lupauksia ja tavoitteita te olette asettanut, niin kertokaa mulle kommentilla tuossa videon alapuolella. Sitten mä otan vielä tätä Golden Twilight-sävyä, niin poskipäille. Aha, no se vähän katoo tällä siveltimellä, kokeillaan sitä sormi. No niin, tää on tommonen tosi lumene. Just, ei oo mitenkään överi. Mä tykkään sit taas, että mun highlighter saa olla aika semmonen boomshakalaka. Hei, sit mua kiinnostais tietää, että millaisia videoita te haluaisitte nähdä. Niin kun eniten, että mistä te tykkäätte. Totta kai mä teen sitä, mikä niin kun, tavallaan, mikä musta on kiva tehdä, mut sit totta kai musta olisi kiva tietää, että mitä te haluaisitte nähdä kaikista mieluiten. Ja mä tiedän, että tosi moni aina sanoo lisää videoita nanankaan, mutta mä en kuitenkaan halua, että mun kanava on pelkästään niin kuin nana, niin mä en niitä tee kauhean usein. Saa toki niitäkin videoehdotuksia antaa, jos on jotain ideoita, mutta niin kuin silleen muitakin ajatuksia olisi kiva kuulla. Sitten on Lumene Nordic Nude Illuminating Palette. Tääkin oli Jeffreylle ja tänkin mä pyysin sit Lumenen PR-toimistolta. Ja tää on Nordic Nude Illuminating Palette, korostuspaletti 1. Ja mä tiedän, onko tätä montaa sävyä. Mut tässä on tosiaan toi, tää 3 eri sävyä. Otetaan nyt vaan korostussivellin. Once I find it. Tää on kyllä tämmönen aika ice cold sävy. Wow! Alrighty then. Tosi nätti sävy. Hei, oikeesti apu, mulla on semmonen olo, että mä oon ihan dead, kun mulla ei ole kulmakarvoja. Niin tehdäänkö kulmat seuraavaksi? Mulla ei kyllä taida olla mitään uusia kulmatuotteita. On mulla yksi. Mulla on Nyxin Control Freak Eyebrow Gel. Niin käytetään sitä, mutta sille ei kauheasti tule väriä. Niin mä joudun nyt tekemään mun kulmat sitten tällä, mitä mä oon nyt käyttänyt tässä muutenkin viime aikoina. Tää on Nyxin Precision Brow Pencil. Sävy Blonde. Ai niin, sit mä hain kouluun tässä nytte. Mä hain jo syksyllä, mutta sit mulla on jotenkin ollut semmonen, mä en yhtään valmistautunut siihen kokeeseen. Siinä ei ollut ennakkomateriaalia, niin sinänsä ei olisi tarvinnut, mutta mä huomasin siinä kokeessa, että olisi pitänyt vähän matikkaa kerrata. Se olisi ollut Porvoossa se koulutus, niin mä en siihen sit päässyt. Mä kyllä tiesin sen jo silloin, kun mä lähdin siitä kokeesta, koska mun loppui aika kesken vikan tehtävän kohdalla. Niin sit kun mä sain ne tulokset, niin se oli tosiaan siitä vikasta tehtävästä kiinni. Mikä oli siis kiva tietää, että vaikka musta tuntui se matikka, että se ei ihan sujunut, niin se oli selkeästi sit sujunut kuitenkin tarpeeksi hyvin. Mutta nyt mä sitten haen, Helsingissä on melkein sama, kun se oli International Sales and Marketing, niin tää on nyt sitten International Business. Niin mä haen nyt sit siihen, ja toivottavasti pääsen, niin sit alkais syksyllä opinnot. Mulla on vähän semmonen olo, että mä oon nyt ollut tarpeeksi kauan lukion jälkeen vähän tälleen välivuodella. Et nyt ois sitten aika taas palata koulun penkille, varsinkin kun nyt Nanaki sitten, niin se on jo sit tokan luokalla, niin koulu ei oo silleen enää uusi asia, niin mäkin voin sit keskittyä taas vähän omiin juttuihin paremmin. Mut nyt tää Control Freak. Apua, kun mä oon tottunut käyttää sävytettyjä jo. Ja sit kun tässä ei ole mitään sävyä, niin mä oon, että tuleeko täältä mitään? No kyllä se aika hyvin tuntuu nappaavan kaikki karvat ja ainakin nyt toistaiseksi ne pysyy vielä samassa suunnassa. Näissä first impression videoissa on vähän se huono puoli, että kun ei sit tiedä justiinsa, että mitä jos toi meikki voi vaihtaa ihan hirveästi sävyä, kun menee ulos. Tai mitä jos, tai miten noi kaikki muut jutut pysyy, että pysyykö nämä kulmakarvat esimerkiksi paikallaan, mutta
Tää onkin first impressions. Sitten mulla olisi ihan hirveesti silmeittoja kokeiltavana. Mä luulen, että mä käytän tätä. Tässä on enemmän mun näköisiä sävyjä. Eli just tommosia kultaisia, lämpimiä sävyjä. No sit mulla on tää Gigi Hadidin ripsiväri. Niin mä käytän sitä sit yhdessä ton L'Orealin primerin kanssa. No tätäkin voisi käyttää ehkä. Eli täällä on Gigi Hadidin gel eyeliner. Tämmönen nude. On mulla mustakin, mutta mä en tiedä, haluaisin nyt käyttää mustaa. Ja sit mulla on L'Orealin Tattoo Signature by Superliner. No mä aloitan tästä Gigi Hadidin paletista. Ja mä otan täältä ton mattasävyn tommonen ruskea. Valeruskea top. Mikä se nyt on? Niin mulla on Nyxin häivytyssivellin. Ja mä alan sit varjostaa mun luomivakoa tällä kevyesti. Toivottavasti tää Gigi Hadid, nää kaikki meikit on vielä niinku saatavilla. Koska mä oon saanut tän aika kauan aikaa sitten jo. Mut en oo vaan päässy. Tai niin se on ollut koko ajan silleen, että mä haluan tehdä tämmösen first impression videon siitä. Mut sit se on vaan jääny. Ja sit jääny vähän lisää. Mut tosiaan näitä meikkilukkejakin voi aina kopioida. Vaikka ei olisi tismalleen samoja tuotteita. Sitten mä otan Sigman E25. Mä en muuten ole vieläkään päässyt ihan sisälle, että miksi tää on niin hyvä sivellin. Mut mä otan ton vähän punertavamman mattaruskeen. Ja tän mä laitan vähän niinku tohon ulkoreunaan. Sitten mä otan tässä välissä, eikö hetkonen, nyt mä haluan kokeilla sitä Estelle Tilting Marble-sävyä. Eli se on siis tämmönen kimaltava vaalea, niin mä pistän tätä mun tänne silmän sisänurkkaan. Sitten mä pyyhkäsin sitä kevyesti vähän tonne kulmaluullekin. Mut sitten mä haluan laittaa tästä kuparin sävystä kimaltavaa luomiväriä. Ainakin tulee hyvin sävyä tähän, tai väriä. Where is it? Se niinku tarttuu hyvin tähän siveltimeen, mut sit se ei tule tästä siveltimestä kauhean hyvin luomelle. Mä kokeilen laittaa tätä sormella. No, tulee heti paljon paremmin. Mut en mä silti niinku... Kyllä mä haluaisin, että luomiväri toimii siveltimellä. Sit sen jälkeen mä vähän sekoitan tai noit molempia ruskeita, jotka on tuolla mun... Tai mattasävyt, ja mä pistän tän tänne alaripsirajaan tai tänne kulmaan. Siis me oikeesti naurataan aina näitä Nanan kanssa. Ja muutenkin ihmisten kanssa yleensäkin, koska on niin monta laulua, missä sanotaan vaikka Nana. It's like na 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 na. Yeah, yeah. Sitten on just toi on na na. Mitäs nyt te? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? What's my name? No niin, sit seuraavaksi rajaukset, ja tää on L'Orealin Tattoo Signature tussirajaus. Ja katsotaan nyt sit, kui paha virhe tää on. Mulla ei ihan hirveesti ottais nyt aikaa alkaa mitään korjailemaan, niin katsotaan. Mä varmaan kiroon oikeesti tän koko rajaustussin helvetin alimpaan kerrokseen. Tää ei mitenkään kovin märkä tussi, mikä on sinänsä ihan kiva, ettei tuu sit semmosia sotkuja yhtäkkiä. I have a feeling, I got a feeling, that this eye is going to get fucked up. Miksi teit sen? Miksi? Voi Jeesus sentään, miksi teit sen? Voi aasin pimppi. Ja mun asennot. Siis kattokaa tätä. Tää on ihan serious business. Jos mä otan vielä tekoripset, niin sit kukaan ei huomaa mitään. Ne on aivan erinäköiset, mutta nyt ei välitetä siitä. Ripsien taivutus. Boom. Boom. Paradise Ecstatic Mascara Primer. 2-in-1 Mascara Primer. Eli tän on siis tarkoitus antaa volyymiä ja pituutta, mut sit myöskin suojata ja vahvistaa ripsiä. Niin, let's give this one a go.
Sit kun tää vaan aukeaa. Are you kidding me? Nyt mulla on niin kakkaset kädet, että tää ei edes aukeaa. Noniin. Selvä, se on valkoista. En ollut ihan varma, odotanko valkoista vai kirkasta nestettä. Ei ainakaan liian märkää, mitä mä välillä pelkään näiden primereiden kanssa. No kyllä, siis mä en niinku muuten käyttäisi tämmösiä primereita. Siis että jos te taisi vaan silleen, aah se antaa sulle pidemmät ja tuuheammat ripset, niin en mä sit varmaan käyttää sitä, koska on aina tekoripset. Mut jos tää oikeesti hoitaa ja tekee mun ripsistä pidemmällä aikavälillä pidemmät, niin sitten tottakai alaripsiin en laita, koska mä inhoan, kun alaripset on pitkät. Eli Gigi Hadid Maybelline Lash Sensational Mascara. Eli tää on vissiin se niin kuin Lash Sensational, mutta on vaan niin kuin nyt tälleen uudelleen brändätty. Tää on yksi Maybellinein suosituimmista ripsareista. Mut ei oo mun suosikkiripsari, mä tykkään siitä Big Shotista enemmän. Jos mä olisin ollut fiksu, mä olisin laittanut sitä primeria vaan toiseen silmään, niin olisin nähnyt, että tekeekö se mitään. Nyt me ei yhtään tiedetä, että onko se tää ripsari vai se primer. No. Ne on ihan super mustat. Vai luulenks mä vaan? Maybellinen ripsarit on kyllä aina hyviä. Mä en oo koskaan koskenut Maybellinen, tai niinku huonoa Maybellinen ripsari. Et se on, jos mun pitäis valita yksi brändi, jonka ripsareit mä käyttäisin loppuelämäni, niin se olisi varmaan Maybelline. Hello, postimies! Hei, itse asiassa mä oikeesti tykkään näistä ripsistä nyt. Mä pitäis vaan saada tonne alaripsiin silleen, ettei niistä tulisi liian tuuhuleet. Hei, mä en tiedä, laitaks mä tekoripsiä. Tarja tänne ehkä pois. Tää aika kiva näin. Okei, nyt mä huomaan, että peiteaine on ainakin mennyt tonne väliin. Tai mun juonteiden väliin. I am really liking this mascara. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Hei, laitetaan vielä vähän lisää Gigi Hadidia. Eli tää on Gigi Hadid Gel Eyeliner Savvy Nude. Mä en pitkään aikaa käyttänyt nudea vesirajassa, niin laitetaan nytte. Oho, onpas tää pigmenttinen. Se muuten oikeesti tarttuu sinne. Hei, tässä on shimmeriä. Onpa jännä. Mä en ihan varma, mitä mieltä mä oon siitä, että siinä on shimmeri. Mun täytyy oikeesti tehdä se näin meikkasin yläasteella video. Koska you would die. Ja mä alan nyt olla vähän sitä mieltä, että eiköhän Gigi Hadidia ole nähty tarpeeksi. Mulla on niitten huulipunia tässä kyllä. Tai siis hänen. Ja nämä on kaikki punaisia, mutta ne on tosi ihanan näköisiä punaisia. Etenkin tämä Ossin. Maybellinen huulipunissa on kyllä aina semmoinen tietynlainen tuoksu. No nämä nyt on tämmöiset. Nämä on siis L'Orealin Color Rich Shine. Niin tässä on 642, 112 ja 111. Tulee vähän tylsä, jos mä pistän tämmösen ruskeen, kun tää on nyt semmonen vähän nude meikki muutenkin. Ja sitten on viimeinen, oli Only in Paris, 112. No, tää on siis superkiva väri, mä en tiedä laitaks mä sitä nytten, mutta... Eli sit mulla on toi pinkki, ja sit mulla on tässä 3 huulikiiltoa. Aha, ei kun tää onkin Estelle Tildin ripsari. Ois pitänyt sitä kokeilla, mutta... meni jo. No sit mulla on tässä 2 Estelle Tildin huulikiiltoa. Toinen on Honey ja toinen on Camellia. Hei, siinäkin tulee. En sanokaa mulle, jos mä olen, että sanoin väärin. Mutta siis Nana tykkää tosi paljon siitä Havana-biisistä, missä on Havana onana. Tässä on sitä jotakin. Se on tietenkin huulikiilto. No niin, no kun no. Ne on huulikiiltoja. Tää honey. On tämmönen vaan nude. Mä luulen, että me mennään nyt ihan siis tommosella pinkillä, eli 111 Insta Heaven. Ja let's do it. Ja ihan ilman mitään rajauskynää.
Hashtag because I like to live a dangerous life. Oh, tässäkin on ihana tuoksu. Yksi juttu mulle. En tiedä miksi. Mulla ei ole koskaan ollut Diorin huulipunia. Mut mulla tietysti jotenkin mieleen, että onko ne Dior Addict huulipunat. Siis mä olen vähän kyllästynyt niinku mattahuuliin. Paitsi silloin, kun mä menen ulos ja bailaa, koska silloin mä haluan, että mun meikki kestää tosi kauan. Niin matta yleensä kestää pidempään. Niin ihanaa, että alkaa tulla taas nyt niinku kiiltopunia ja muita. Mä tykkään tosi paljon huulikielloista ja näin. Tää oli kiva tää pinkki. Toi vähän väriä tähän meikkiin. Sit mulla ei nyt oo mitään muuta meikin kiinnitystuihketta testattavana kuin Nyxin Matte Finish Long Lasting Setting Spray. Niin testataan sitä. On tää valmis meikki, jonka mä nyt sitten tein näillä kaikilla uusilla tuotteilla, joita mä kokeilin nyt ensimmäistä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja jos tykkäsit, niin muista jättää tälle videolle peukkuja ja palautetta tuossa videon alapuolella kommentilla. Ja muista kertoa mulle sun kuulumisia, mitä sulla meni viime vuosi ja mitä sä oot jo tänä vuonna ehtinyt tekemään. Ja sit mä haluan kuulla teidän niistä henkilökohtaisista tavoitteista ja lupauksista tälle vuodelle. Jos tykkäät mun videoista ja haluat nähdä niitä jatkossakin, niin muista tilata mun YouTube-kanava ja laittaa myöskin ne ilmoitukset päälle, niin et koskaan missaa mun uusia videoita. Ja sitten ei mulla ollut muuta. Kiitos vielä kerran, että katsoit tän videon, niin nähdään seuraavan videon parissa taas. Moi moi!